pelaa jääkiekkoa sen takia, että se on ollut nuoresta asti haave ja unelma saada pelata jääkiekkoa ammatikseen. Suurin unelmani on voittaa vielä mahdollisimman paljon ja lopettaa ura joskus huipulla. Mä haluan, että muistetaan siitä, että annoin kaikkeni siinä kautena, kun TPS voitti mestaruuden. Minä lupaan antaa kaikkeni ja seistä eturintamassa, kun TPS taistelee voitosta.